about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back. Eyes on the freeway. Huomenta. Mä oon ainut, joka on meidän perheestä hereillä. Kaikki muut nukkuu vielä. Lauantai ja me saavuttiin just viime yönä Ylläkseltä meidän hiihtolomalta. Ja takana oikeastaan jo kauhea yö. Me tultiin kotiin vasta joskus 12 aikaa ja me ajettiin 2 autolla, koska meillä oli mukana meidän espanjalaiset vieraat. Papan sisko ja sen mies ja niiden ystävä Jeesus nimeltään on ollut meillä kylässä viimeisen viikon ja meidän mukana myös Ylläksellä viettämässä hiihtolomaa. Sieltä tulee ensi viikolla muuten video sieltä meidän hiihtolomalta. No, me tultiin siis tosi myöhään kotiin ja mentiin tyyli vaatteet päällä kaikki nukkumaan. Ja nyt täällä kotona on hirveä kaos. Kaikki matkatavarat levällään. Me oltiin syömässä yhdessä ravintolassa siinä matkalla ja Ronja sanoi jo siinä autossa, että sillä on vähän paha olo. Kello 5 herättiin sit siihen, että Ronja oksensi keskellä yötä. Tuli lohikeitot tulos. Eli kello 5 ryhdyttiin siivoamaan sit sitä ja no, onneksi lapset nukkuu vielä ja toivottavasti se oli tosiaan vaan se ruoka eikä mikään tauti. Tää video tulee kertoa meidän hyvin arkisesta maideista. Tosin on viikonloppu. Mutta te olette toivonut näitä arkimaideita lisää ja nyt niitä tulee. Ja mitäs pidätte meidän uudesta järjestyksestä? Ennenhän meillä oli pöytä tässä. Leiviuuni edessä. Ja meillä oli yksi sohva tuolla. Ja toinen sohva tossa, missä meillä on piano nyt. Matot on saanut myös ihan uudenlaisen merkityksen täällä maalla ja tämmöisessä vanhassa talossa asuessa. Kun on huomannut, että ne ei olekaan pelkkiä sisustuselementtejä. Ja ilman villasukkia ei tule toimeen kyllä meillä. Mutta me todettiin, että kun meillä ei ollut tässä telkkari edes mitään sohvaa, vaan ne sohvat oli levytelty tonne ikkunoiden ja seinien viereen niin kuin irrallaan toisistaan, niin meillä ei oikein ollut sellaista mitään niin kuin, semmoista lököilinurkkaa, mikä pitää olohuoneessa olla. Niin sitten me päätettiin laittaa nämä sohvat tähän tällain ja tehdä tämmöinen oleilunurkka. Ja nyt me ollaan itse asiassa katsottu myös tosi paljon enemmän telkkaria. Kello on 10 ja lapset nukkuu edelleen. Papa tuli just kotiin Rovaniemen lentokentältä viemästä meidän vieraita. Mä teen meille nyt kahvit aamiaisen ja sit lähdetään Mutunkaan ulos, vaikka Mutun kyllä ottaa tosiaan ihan tuu jo. Miksi et se ei tuu?
Tänne on ollut viime aikoina taas tosi paljon vieraita. Mun rakkaat ystävät oli täällä ja Stella ja Mare oli täällä kylässä. Ja sitten meillä oli koko hiihtoloman vieraita. Mun äiti oli täällä viikon ja nyt tosiaan meidän espanjalaiset ystävät ovat täällä viikon. Ja tavallaan on tosi tyhjä olo taas, mutta toisaalta on myös tosi kiva olla perheen kesken. Se, että koko ajan vieraita, niin onhan se välillä aika rankkaakin. Ja myös meitä on mietityttänyt, mitä me tulevaisuudessa tehdään. Me ollaan nyt asuttu 7 kuukautta täällä Lapissa. Kohta pitäisi päättää, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Mä kirjoitin itse asiassa mun blogiinkin tästä aiheesta viime viikolla. Käy lukemassa, jos haluat. Se löytyy Vauvalehden sivuilta vielä muutaman viikon ajan. Noi blogithan lopetetaan tuolla Vauvalehden sivuilla kokonaan nyt, koska Vauvalehti on siirtynyt osaksi Hesaria, joten toi mun blogi on myös nyt loppunut. Mutta ehkä tulevaisuudessa avaan blogin sitten ihan omille sivuille. Kiitos, kun olette käynyt lukemassa niitä mun tekstejä. Mutta nyt lähdetään. Joo, nyt mennään. Täytyy viedä nää oksennustavarat tonne. Meillähän ei siis tosiaan ole meidän talossa kylpyhuonetta, niin se on kaikki täällä saunatalossa. Joten tänne kaikki pyykit roudataan ja ei kun pyykkäämään siis. Mä voisin katsella pyykkikoneen pyörimistä tuntikausia. Se on superterapeuttista. Voiko olisi enemmän aikaa tällaiselle? Lapsena tuli aina istuttua pyykkikoneen edessä ja katseltua tätä. Edelleen 7 kuukauden jälkeenkin, kun mä katson meidän taloa, niin mä rakastun siihen. Se on niin ihana. Me ollaan pohdittu nyt sitä tosi paljon sitä jäämistä tänne Lappiin. Tuntuu siltä, että ei mitenkään voi lopettaa tätä niinku tähän. Enää 5 kuukautta jäljellä ja me ei olla niinku ehditty puoliikaan niistä asioista tehdä, mitä me haluttais. Ja jotenkin täällä on kuitenkin ollut ihan hirveän hyvä olla meillä kaikilla. Mutta kuten mä tonne mun blogiinkin kirjoitin, niin meillä tuntuu kuitenkin olevan esimerkiksi papan kanssa vähän erilaiset ajatukset. Et kun mä oon tullut tänne sillä, että mä oon ajatellut koko ajan, että me voitais jäädä tänne pidemmäksi aikaa, niin papa on tullut tänne tavallaan ja ajatellut koko ajan sen, että me oltais täällä vuosi. Niin se, että mulla on jo päässä kaikki, että me perustettaisiin oma ihana bed and breakfast ja jäätäisiin asua tänne niinku vaikka koko loppuelämäksi, vaikka en mä niinku ajattele elämästä sillä lailla, että jotain asioita pitää tapahtua niinku koko loppuelämäksi, vaan voi tehdä niinku seuraavaksi elämänvaiheeksi suunnitelmat. Mutu, mennään käymään postilaatikolla. Niin mä toivoisin, että me nyt ainakin voitaisiin jäädä vuodeksi pidempään. No mun loppu tietenkin akku tuolla ollessa. Ulkona ollessa, mutta postia oli tullut vaikka kuin paljon ja tänään lapset saa katsoa kännykkää aamiaisella. Se on meillä enemmänkin poikkeus kuin sääntö. Tää viikko on ollut tärkeä viikko Sodiksessa, koska Sauli on ollut kylässä. Me oltiin siis just Ylläksellä tää viikko, niin me ei nähty Saulia, mutta ilmeisesti aika moni on käynyt katsomassa sitä. Yli 200 ihmistä.
Se oli hyvinvointikeskus Sopukassa vierailulla vihkimässä sen. Se on siis Sodankylän uusi hyvinvointikeskus, missä on kaikki hyvinvointipalvelut saman katon alla, sosiaalipalvelut ja terveyspalvelut. Ja mä oon menossa sinne tekemään Lapin renkipäivän, eli saatte nähdä sieltä sitten koko päivän pituisen videon, kun mä oon siellä hyvinvointikeskuksessa töissä. Seuraavaksi me ollaan lähes meidän kylän ompeluseuraan, joka on siis ollut jo puoli vuotta mun harrastus. Ronja yleensä käy mun kanssa siellä, se tykkää ihan hirveästi ommella siellä, mutta nyt kun Ronjalla on vähän huono olo, niin se ei lähde mukaan. Sen sijaan Lucia saa lähteä mukaan ja Ronja sitten jää tänne ompelee sen keppareita. Miten sä oot niinku kiinnittänyt ne hiukset? No kun mä olin mun kaverilla yötä Alisalla, niin sitten se vähän auttoi. Mikä se on se tekniikka? No, tää otsatukan tekniikka oli sellainen, että mä niinku pistin neulalla läpi. Silleen mä otan ehkä tämän pituisen, niinku ehkä tämän pituisen langanpätkän. Sitten pistän neulasta läpi. Mä pistän tylpään neulan tai sellaisen neulan, jolla pääsee sitten läpi, jos mahtuu tällä lanka. Silleen sopivaan kohtaan. Ja sit sä otat sen neulan pois. Sulla on ne 2 lankaa. Ja sit sä pistät eka sellaisen solmun ja sit vielä toisen solmun ja sit ne pysyy. Mä tulin tänne meidän koululle ja täällä tuli heti mun ihanat naapurit siskoineen. Pentti lupautui mulle just, että me tehdään yhdessä video. Niin. Pentti tulee kertomaan Vuojärven historiasta ja Lapin sodasta ja vaikka mistä. Kyllä, sopii. No niin, mennään yläkertaan sitten. Näytäpä Lucia, mitä sä tehdä? Jotain ainakin. Ompeleeko sä Josefinalle synttärilahjaa? Joo. Täällä on maton tekoa menossa. Sä oot saanut ton valmiiksi. No vielä kuule teen tähän tuonne alas, ettei se pääse purkautumaan. Wow. Ihan mieletön. Miten tästä tulee, Susanna? Pyyhe. Käsipyyhe. Ihanat värit. Mitä sä laittelet? Mitä? Hevosilla mentiin aina talo pihaan ja pantiin hevonen kiinni puuhun ja sitten heinäsutti ja sitten se hevonen oli niin kauan siinä, me olimme pari tuntia ehkä siellä ja miehet kertoi omat juttunsa ja naiset kutoo ja juotiin kahvia ja teetä ja sitten oli ihana saada niitä talon leipomuksia. Saanut sun tyynyn valmiiksi. Niin, ja tää on samanlainen opettajapöytä kuin meidän opettajapöytä. Oh jaa. Kerropa mitä seuraavaksi teet. No Josefinan nimen. Nyt sä kirjailet siihen Josefinan nimen. Ja nyt pallaat tuonne takaisinpäin, niin täytyy lopulta. Mä oon saanut tehtyä tätä 4 tämän verran täällä meidän ompelukerhossa tänään. Ja täytyy sanoa, että tää on kyllä yksi parhaimmista jutuista täällä Lapissa, että on voinut lapset innostaa ompeluun. Meidän terassi on siis aivan jäässä. Ja täältä sisäpuoleltakin tää on jäässä. Ja mun täytyy nyt vähän hakata tätä jäätä pois. Tää on nimenomaan pohjoisen kodeille tyypillistä, että portaat on täällä kuistin sisäpuolella. Niin sitten ne ei täyty samalla tavalla lumesta. Tää on mun mielestä aika kätevä juttu. Mihin laitetaan? Tähän. Miten mutunen? Kello alkaa läheneekin jo 3. Lucia, meidän pitää lähteä sinne synttäreille. Tuu syömään pinaattilettuja ennen sitä vielä. Nyt tehdään Lucialle tämmönen pikalounas pinaattiletuista. Joo, paketoidaan ja kortti laitetaan. Meillä on 10 minuuttia aikaa, sit meidän pitää lähteä. Äiti laittaa sulle nää ja sillä väliin äiti etsii paketti. Aikaa mä teen tätä papan kanssa. Okei. Papa, nyt on kiire! Mitä lahjapaperia? Täällä on lahjapaperi äiti. Miten sun kepparin tukka edistyy? Huonosti ja hyvin. Mä just olisin enää löystänyt nää mun solmut tästä, kato. Me ollaan nyt Ronja asuttu 7 kuukautta täällä Lapissa, niin mitkä sun Lapin fiilikset on? No hyvät.
Mikä on ollut kivointa? Koti. Tää meidän koti. Joo. Mikä on parasta tässä kodissa? Mun huone. Lucia, miten sä viihdyt Lapissa? Hyvin. Mikä sun mielestä on ollut parasta täällä? Hui! Ne ei saa nähdä. Mikä on ollut parasta kota? En mä tiedä. No leikkiminen. Tukkulta. Lucia lähtee nyt siis sen luokkakaverin synttäreille. Vai vai. Ja ne on ulkosynttärit. Te ootte tänään Pulkkamäessä ja ulkona ja sun hieno tyyny on pakattu sinne. Näytätkö, kun sä oot pakannut sen tyynyn? Tällaiseen. Papa lähtee viemään Luciaa, se menee samalla hiihtää torviseen. Mä ajattelin, että mä menen mukaan, mutta mua laiskottaa niin paljon, että mä taidankin jäädä kotiin ja katsoa jonkun ihanan sarjan uunin pankolla. Ja me saatiin Reima uudet vaatteet ja mä aion käydä ne läpi ja esitellä ne myös teille. Eli me ollaan Reiman brändilähetteleitä meidän perhe. Ja sen takia meidän kanavalla esitellään aina Reiman uusimpia vaatteita. Ja tänä vuonna Reimalta on tullut siis ihan täysin kierrätettävä takki nyt kevääksi, sen nimi on Voyager. Ja mä veikkaan, että täällä laatikossa on nyt sitten se takki. Eli mä unboxaan nyt teille tämän Reiman laatikon. Kyllä vain, täältä on tullut Voyagerit. Eli nämä kierrätettävät Reima Ecotec materiaalista tehdyt takit. Sen jälkeen kun tämä tuote on ollut käytössä niin monella lapsella, kun sen haluaa käyttää, niin tämä voi toimittaa takaisin Reimalle ja Reima pystyy hyödyntämään tämän materiaalit täysin uudestaan. Ja tää on hengittävä ja vedenpitävä materiaali. Ja tää kestää jopa 12 000 milliä vettä kerralla. Eli tää menee oikeastaan sadetakista ihan täysin. Ronja on valinnut itselleen tän valkoisen mallin tästä Voyager-takista. Ja Lucia yllättäen on valinnut itselleen tän vaaleanpunaisen mallin. Ja te usein kysytte, että mitä kokoja meidän tytöt käyttää, niin Lucialla on tällä hetkellä 128 koko. Ja Lucia on kooltaan noin 123. Ja Ronja on 138 pitkä. Ja Ronjalla on tää 140 koko Reiman vaatteissa. Ja tässä takissa on myös se hauska juttu, että tämän voi rekisteröidä tuolla Reiman sivuilla tämän takin. Ja sit voi seurata semmosella koodilla tämän takin kulkua. Eli voi seurata, että mihin tää seuraavaksi menee, jos vietän kierrätykseen, niin kuka tämän seuraavaksi saa ja kenellä tää takki on ollut ennen sua. Täällä on tullut Pivo-välikausihanskat myöskin, kummallekin tytölle eri koossa. Ja näissä koossa kannattaa sitten muistaa, että tämä Reima koko 5 ei esimerkiksi tarkoita 5-vuotiaille, vaan kannattaa aina tarkistaa se oikea koko. Mulla on käynyt itsellänikin jo muutaman kerran, että mä oon tilannut väärän koon, eli koko 5 on esimerkiksi 6-8-vuotiaiden koko. Meillä ollaan kyllä niin keskellä talvea vielä, että kestää aika kauan ennen kuin päästään arjessa näitä vaatteita käyttämään, mutta ehkä ensi viikonloppuna, kun lähdetään Helsinkiin käymään, niin tytöt saa pistää nää päälle. Sitten on tämmöiset aivan ihanat slim fit, likaa hylkivät Tide-farkut. Nämä on vähän tämmöistä stretch-kangasta, että ne on mukavat päällä. Ja sitten sen lisäksi nämä on likaa hylkivät, eli toimii tosi hyvin myös esimerkiksi kouluvaatteina. Lucia ei ole niin kova farkkujen käyttäjä, joten kiva, että täällä on myös verkkareita. Ne on sitten ehkä enemmän käytössä arjessa. Täällä on Lucialle tämmöiset Joggers Suomu ihan basic verkkarit. Meillä on aika usein arjessa koulussa verkkarit päällä tai legginsit päällä. Ne on ne kaikista mukavimmat. Ja sitten on vielä kevätkengät kummallekin. Se on muuten uskomatonta, miten nopeasti esimerkiksi Ronian jalka on kasvanut nyt tämän vuoden aikana. Eli viime syksynä se käytti vielä koko 3-3 tai 3-4 lenkkareissa. Ja nyt tää on jo koko 3-7, mikä me ollaan nyt Ronialle tilattu. Tää keveni on niin ihana. Kans myös veden kestävä Reiman kevätkenkä. Tosi kivat värit ja sitten tässä on myös kiva, kun tässä on tämmönen heijastin. Koko 33 on ollut siellä tällä hetkellä. Ja nyt sulla on myös mahdollisuus voittaa mun Instassa tällä hetkellä Reiman
setti itsellesi. Sen käy ottamassa äidin puheenvuoro Insta ja Reiman Instagram haltuun, niin siellä on käynnissä tällä hetkellä näihin vaatteisiin liittyvä kisa. Tää meidän uunipanko on meidän kaikkien tämmönen vähän salapaikka, jos haluaa olla omissa oloissa ja rauhassa, niin tulee tänne. Nyt mulla on vähän ongelma, että minkä mä valitsen tähän mun omaan tuntiini. Valitseks mä Ferranten Loistava ystäväni lukemisen, johon mä oon päässyt just alkuun tästä ekasta osassa, vai valitseks mä Outlander jakson kattomisen täältä Yle Areenasta, joka on enää muutaman päivän ajan siellä. Siis mä tykkään tosi paljon Outlander-sarjasta, matkantekijäsarjasta, ja siitä on tullut nyt uusi tuotantokausi. On tuntunut viime aikoina siltä, että on ollut aika väsynyt. Ja sitten tähän liittyy vielä sillä lailla, että mulla on ollut siis viimeisen kuukauden ajan ihan todella kipeä vatsa. Ja mä en oikein tiedä, mistä se johtuu. Aluksi mä tietenkin ajattelin, että ne on vaan ihan jotain, että on syönyt jotain väärin tai... No, joka tapauksessa niin mä oon huomannut myös sen, että sit kun on joku tommonen fyysinen olotila, niin se vaikuttaa myös aika paljon henkisesti siihen, että välillä on aika väsynyt ja kärttyneen ja semmonen olo, että ei välttämättä halua edes kuvata itteensä. Ja nyt mä oon onneksi saanut aikaiseksi tilata lääkärin. Mulla ei hirveästi ole ollut elämässä niinku semmosia fyysisiä kipuja tai sairauksia. Mä oon ollut siitä tosi onnellinen. Niin voin vaan kuvitella, miltä se tuntuu, jos elämässä on aina jotain kipuja. Miten paljon se vie voimia siltä kaikelta muulta. Koska mä itekin varmasti päivässä niin kuitenkin käytän tällä hetkellä aika paljon ajatuksia siihen. Myös sen oman niin kuin, hyvinvoinnin miettimiseen. Ja esimerkiksi yöllä herään tällä hetkellä oikeastaan aina joskus 5 miettimään. Ja tiedätte varmaan, että kun yöllä herää ja rupeaa miettimään jotain asioita, niin ne ei yleensä ainakaan niin kuin muutu positiivisimmaksi ne mielikuvat, mitä silloin yön aamun tunteina miettii. Kello on 6:15. Lucia on tullut synttäreiltä, papa on tullut hiihtämästä. Paljon hiihdit, papa? 15,5 kilsaa hiihti luostolla. Ja meidät on pyydetty nyt meidän naapurille Ritvalle kylään. Ja Ronja on sen verran vielä kipeänä, vaikka sä et ole kyllä oksentanut tänään enää, eikö vaan? Sulla on vaan huono olo, että Ronja jää tänne sohvalle köllettelee ja oottelee, että putous alkaa. Me lähdetään mutu mukaan lukien niin kylään tonne Ritvalle nyt. 6:20 ja on vielä näin valosaa. Uhu. Täällä me ollaan Ritvalla. Miten sä kuuntelet? Vanhaa tanssimusiikkia lauantai-iltana. Miten te pelaatte skippoa? Skippoa, niin. Skippo, hei, mä pelaan. Mekin halutaan. Me halutaan kaikki mukaan. Me ryhdyttiin nyt pelaamaan skippoa ja he eivät tiedä lainkaan, ketä vastaan mihin he pelaavat. suuntaan meni? Meinaa Esteban siis aina huijaa. Kannattaa olla varuillaan. Kannattaa olla varuillaan. Lucy, mitä sä teet? Menit se Ritvan aarreaidalle. Sillä saattaa löytyä vaikka ja Oli niin kiva ilta taas. Ai vitsi. Meillä on kyllä niin kivat naapurit. Ja kuka voitti skibossa? No, papa. Ja miksi? Koska se varmasti huijas. Nyt kaunis tähtitaivas kotiin Ronsun luo ja putousta katsomaan. Kattokaa kun tää kymmentää. Tää hanki. Yössä. Kuutamassa. Oliko Ronja sun suosikki Salon Seija? Voittaakohan yöli? Se voittaa. Hurmas Viilunki voitti.
Ronja meni jo nukkumaan. Papa tiskaa. Papa tiskaa aina meillä oikeastaan. Mä tiskaan joskus. No sä tiskaat joskus. Susta tulee semmonen tiskaaja niinku papasta. Säkin tykkäät tiskaa. Iltapäiväksi siellä on puuroa, pähkinöitä, hunajaa, omenaa ja Maito. lukisko heti sulle jonkun kirjan? Ei tarvitse. Onko sulle parempi olo? Ainakin sä vaikutat sieltä, että sulla on parempi olo. Kipero on ihan korseeta. Niin on. Lähettäkää Ronjalle peukkuja paranemiseksi. Lucian kanssa me luetaan vielä Ella-kirjaa. Kerrankin tosi kiva läksy Peteri ja Mutsi. Opettaja näytti pientä läpinäkyvää muovipussia. Minä otin hiuksen kammastani. Kuten huomaatte, ihmisten perimästä voi saada näytteen monella tavalla. Eikö olekin ihmeellistä? Meistä se oli. Sen pituinen se nyt. Nukkumaan. Sanoitko sä hyvää yötä? Hyvää yötä kaikille. Kiitos kun olitte mukana meidän My Dayssa tänään. Aamusilman niinku onkin. Kiitos kun katsoitte videon ja videon ja videon ja videon. Yödisko.